guys, you're watching Scuff TV. Today on Scuff, we're heading up to Finland with Red Bull to check out what a bunch of Finnish skaters have been up to on their midsummer months. With nowhere to skate on the Great Lakes, the crew decided to build a floating ramp to keep themselves stoked out over the summer. And in true Scandinavian style, it comes complete with an inbuilt sauna to relax in after a long, hard ramp session. Me ollaan Rapojärven rannalla ja Itä-Suomessa ja kotikunnassa ja ollaan meillä kotona. Pieneen tietenkin piti saada oma ramppi ja eihän mulla eikä isällä ollut minkäänlaista hajua minkälainen pitää olla, niin se oli enemmän sitä, että meikä katteli vierestä kun faija rakensi, kun oli yksi skeitattavassa valmis, sit mä aloin skeittaa vaan sitä ja sitten jonkunlainen rakennettiin, niin siitähän tuli ihan liian jyrkkä ja siinä aloin skeittaamaan ja opettelin kaikki temput sellaiseen aika vaikeaseen ramppiin ja se oli siinä varmaan jonkun ehkä 5 vuotta ja nyt se on purettu siitä pois ja sitten tossa about vuosi sitten varmaan niin ajattelin, että mitäköhän vähän erikoista voisi tehdä kesällä ja sitten tietenkin se pitää liittyä skeittaamiseen ja suomalaisuuteen, niin piti vähän upgradea sitä takapihan ramppia. Idea noissa SREissä oli just se, että palautetaan sitä, että minkä takia se skeitataan ja se ei ole vain sitä duunin tekoa, vaan että se on sitä hauskan pitämistä, mitä se on ollut aina ja tulee olemaan, että se on se, että pitää hauskaa ja nauttia siitä. Say